Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä seuraavana aiheena minulla on tämä juttu, joka on ravisuuttanut Yhdysvaltoja. Nimittäin tähän mennessä some on paljastunut, että koko some on käyty sieltä Hillary Clintonin sähköposteistakin sen näki, mutta niitähän ei Suomeen niiden sisältöä oikeastaan kerrottu ollenkaan. Ne vaan esitettiin, että ne on saatu muka väärin keinoin. Ja kuinka ollakaan, jos sitten aivan väärin keinoin saadaan jotain muuta, joka ei vielä edes pidä paikkaansa, niin sitä ei paheksuta ollenkaan. Mutta joka tapauksessa tämä Elon Muskin operaatio, että hän osti tämän Twitterin, niin se on johtanut nyt lähes kaaukseen tässä epädemokraattisessa puolueessa. He ovat todella huolissaan, pelossaan ja tekevät kaikkensa, että tämä Elon Muskin operaatio... Puuttua Twitterin toimintaan eli näihin algoritmiihin, jotka on taannut tavallaan tämän epädemokraattisen puolueen näkökulmasta heidän epädemokraattisen vallan jatkumisen. Ja nyt siellä on Elizabeth Warren, tämä epädemokraattisen puolueen keskeinen vaikuttaja, esimerkiksi sanonut, että Tämä on haastattelussa, Fox Newskin haastatteli häntä, kun Fox News haastattelee myöskin epädemokraattisen puolueen edustajia, molempia. Niin Warren sanoi, että, että se on niin kuin estettävä, on kehitettävä järjestelmä, että joku ei voi ostaa näitä somea ja vaikuttaa siellä somessa sillä tavalla, että muuttaisi sitä linjaa, vaan somen linja pitää säilyä sellaisena, kun he sen haluavat. Ja sitten siellä on jopa perustettu tämmöinen komitea, jonka johtoon valittiin tällainen naishenkilö, joka oli pää tuota, vaikuttaja siihen, että levitettiin tällaista väärää informaatiota, disinformaatiota, että Venäjä on keksinyt ja se on Venäjän disinformaatiota tämän Hunter Bidenin tietokoneasia että siellä on semmoinen kova levy koko. Tämä nainen siis oli keskeinen e, tällainen e, tämän e, kiistäjä ja vaikutti näissä kaikissa haastattelussa ja muissa elimissä siihen, että tosiaan kansalle tuli se käsitys, että koko Hunterin tietokonetta ei ole eikä, eikä sitä kovaa levyä olemassakaan, että se on vain pelkkää venäläistä propagandaa tai disinformaatiota niin nyt sitten kovalla vauhtii tämä epädemokraattisen puolueen nämä vallassa olevat päättivät perustaa tämmöisen komitean, jossa tämä nainen on puheenjohtajana ja sen komitean tehtävänä on taata kaikenlaisen disinformaation pysyminen pois tuolta somesta tietysti Twitteri siinä nyt on etunenässä, koska muu kaikki on tämän epädemokraattisen puolueen hallussa nämä some pääsääntöisesti. Paitsi nyt tietysti justiinsa varmaan olette kuullut, että Donald Trumpin on aloittanut ihan kokonaan uuden tämmöisen kuulemma aika hienon tämmöisen platformin. eli, eli se on ihan erilainen lähestymistapa yleensä tähän someen. Se on kuulemma paljon hienompi ja kehittyneempi. Eli sen takia Donald Trump sanoo, että hän ei Twitteriin enää palaa, koska nyt on saatu kehitettyä paljon kehittyneempi tämmöinen somealusta, jolla voi ihmiset kommunikoida ei robottien kanssa, vaan ihmisten kanssa ja niin edespäin. Kun sehän on paljon robotteja ja algoritmia tuo koko some tänä päivänä, sen hallinnon kannalta. Joka tapauksessa tuo komitea siis pyrkii suitsemaan sen, että tämä tilanne olisi se, että edelleen epädemokraattinen puolue pystyisi siitä huolimatta, että Elon Musk omistaa nyt sen Twitterin ja haluaa, että vapaa puhe, oikeus, tällainen, hän sanoo, että hän on niin kuin vapaan puheen kannattaja niin sitä vapaata puhetta ei sallita. Ja Euroopan unionikin jo kiirehti lausumaan ja huolensa, että ei kyllä onnistu, että kyllä Euroopan unioni haluaa edelleenkin myöskin kontrolloida, he ovat siis yhteydessä Yhdysvaltain tähän epädemokraattiseen puolueeseen. Nämä, ja sen takia pyritään sellainen materiaali, joka sitten on tämän epädemokraattisen puolueen kannalta, kielteistä tai negatiivista suitsimaan pois. Te ymmärrätte, että kyllähän sillä on vaikutusta, koska ihmiset, he saavat sitten niistä lähteistä tiedon, mitä he käyttävät. Hyvin harvahan tekee mitään itsenäisiä johtopäätöksiä, vaan ihmiset tekevät johtopäätökset sen materiaalin, on se sitten somessa, on se missä tahansa mediassa, lehdistössä, missä tahansa niin, niin sen perusteellahan ihmiset tekevät johtopäätöksiä. Jos te jotakin tapahtuu tänään ja te menette illalla, päivällä tapahtuu ja illalla juttelemaan ihmiselle, niin ne toistelee sitä, mitä siellä mediassa, mitä he on seuranneet, on tapahtunut. Ja heillä on yleensä yksi yhteen se näkemys sitä asiasta. Ja samassa sitten vaikka seuraavana päivänä menette kysymään. Hyvin harvalla on in intressiä. Aikaa, energiaa tutkia mitään sen laajemmin. Ihmisellä on hyvin yksinkertaista omaksua se asia, mikä pelkistetysti heille esitetään. Vielä kun muistetaan, että ihmisen muisti on hyvin sellainen valikoiva ja myöskin kyky unohtaa on aika huomattava. Ja se on kyllä todettu, että kun se esimerkiksi puolittuu ihmisen muisti hyvin nopeasti, niin sitten kuitenkin se ydinasia saattaa sinne pitempinkin säilyä. Ja tämä ydinasia muodostuu, jos on tämmöinen council kulttuuri niin se muodostuu, se ydinasia on sellainen niin kuin linja, minkä ihminen omaksuu. On se sitten uskonnollinen, poliittinen, joku tällainen ajattelumalli, niin se jää sinne takaraivoon. Se on niin kuin tavallaan tämmöinen take tai että mä on näiden ryhmän kanssa samaa mieltä. Koska sehän aiheuttaa konfliktin, jos saat eri mieltä toisten kanssa. Toinen vaihtoehto olisi se, että me oltaisiin sen verran sivistyneitä ja, ja olisi tämmöistä puheenvapautta niin, että saisi olla eri mieltä. Miksi pitäisi olla aina kaikesta samaa mieltä? Se on siis uskontojen ja maallisten ja kaikkien tällaisten järjestelmien se perusongelma, että ne johto, ei välttämättä ne ihmiset, mutta se johto haluaa, että ollaan kaikessa samaa mieltä. Sitä varten tehdään sitten erilaisia pykäliä uskonnoissa, opinkappaleita ja määritelmiä. Siinä pyritään itse asiassa alistamaan ne ihmiset, jotka ei ole johdossa, niin sen johdon alle. Siitähän se pohimaltaan on kysymys, vaikka sitä kuinka sitten pyöritellään. Ja ihmiset, he alistuvat sellaiseen järjestelmään, koska silloin ei kulu energiaa taistella tuulimyllyä vastaan. Ja ihminen omaksuu sellaisen linjan, että hän tukee jotain ryhmittymää, jotain aattetta, jotain uskonnollista suuntaa tai mitä tahansa. Se on inhimillistä. Ja hyvin harva koskaan lähtee niin kuin epäilemään sitä mihinkä hän on nyt päätynyt. Itse asiassa tunneomaisena tai muuta tämmöisenä päätöksenä. Ja sitten jos sä rupeat epäilemään, niin yleensä kun jotain rupeaa epäilemään, niin huomaa, että jokaisessa asiassa onkin jotain. Ei se olekaan kaikki kaunista. Kaikki ei ole kultaa, mikä kiiltää. Ja sitten näkee niitä negatiivisiakin puolia. Mutta sen takia meillä täytyisi olla Alusta, keskustelumahdollisuus, niin kuin somessakin, puhua vapaasti. Koska esimerkiksi aggressiotkin, jotka ne sinne someen puretaan, niin sekin voi olla terapeuttista. Toki se, että jos vihaa vihan päälle, niin se ei ole sitten rakentavaa. Mutta nämä tämmöiset ääriterroristi ja muut jutut, niin sitä varten on olemassa sitten. Oma seurantajärjestelmä ja näihin tietysti pitää puuttua, jos joku valmistelee terrori iskua Mutta tällainen vapaa mielipiteen ilmaisu, että on tyytyväinen hallintoon, ei ole tyytyväinen hallintoon, niin se on niin perustavaa laatu oleva ihmisen oikeus. Ja se on kaiken hallinnonkin kannalta välttämätön ja tärkeä. Jos se hallinnon toimet hyväksytään sellaisenaan, mihinkään ei ikään kuin nähdä mitään puutteita tai vikoja siinä systeemissä. Eihän ole tarvetta sitten myöskään uudistaa eikä tehdä mitään korjauksia. Ja aina kun ihmiset tekee jotakin, niin aina siinä on puutteita ja korjattavaa. Ja nyt tämä valtava raivo tämän Elon Muskin, joka on ollut siis tähän mennessä oikeastaan semmoinen sankari, ihan tuossa epädemokraattinenkin puolue, vähän niin kuin kiikun kaaku, että onko hän hauki vai kala, mutta tuota, lammas vai susi. Mutta kuitenkin on semmoinen positiivinen hykerys, hypetys ollut hänen ympärillään. Mutta nyt siihen on selvästi merkkejä, että hänen häntä, siis ajatelkaa, että kun hän on etelä Afrikasta alun perin, ja hän, siis, hän on siis amerikkalais-kanadalainen liikemies, niin nyt jopa tämä rupesi nämä Epädemokraattisen puolueen nämä musta ihmiset sanomaan, että Elon Musk tuo aparthain tänne Twitteriin. Aparthain. Mitä tekemistä Elon Muskilla on minkään apartheidin Tämä on semmoista järjetöntä vähän sama niin kuin Sanna Ukkolaa syytetään, että kun hän menee sanomaan, että johtajan pitäisi niin kuin vähän hallita tunteita, joka on varmasti ihan psykologisesti ja järkevä asia että jos sulla on valtaa, niin että sä et käytä sitä valtaa tunteella, vaan järki syihin perustuu se vallan käyttö. Se on ykkös jo turvallisuusasiakin sinun alaisille läheisellesi ja ympäristölle ja koko järjestelmälle. Niin nyt tämä Elon Musk yritetään kaikella lailla ikään kuin saada cancel osaksi. Eli heti, jos et sä, se on vähän niin kuin tämmöiset pikkulapset, että jos se et sä leiki just niillä pelisäännöillä, millä nämä haluaa leikkiä, niin sen jälkeen ei oteta meidän leikkeihin. Saat mennä ulos. Ja jopa siellä on suunniteltu, että pitäisi näille rikkaille, niin kuin Elon Musk, jotain poikkeuksia, rajoituksia tehdä ja viedä heidän rikkautensa ja kaikkia tämmöisiä uhkauksia. Kun esimerkiksi ajatellaan nyt Elon Musk, mitä hän tekee? tällä hetkellä esimerkiksi, kun Venäjä katkaisi tämän avaruusteknologiayhteistyön Yhdysvaltojen kanssa, niin Yhdysvallat ei pystyisi nyt sitten NASA, siellä on tämmöisiä rakettikomponentteja ja muita, tämä teknologiaa, ei nyt sitten Yhdysvallat pystyisi tätä avaruus toimintaa vakavasti tekemään. Mutta Elon Musk on kaikessa hiljaisuudessa kehittänyt raketit ja muut systeemit niin, että Yhdysvallatkin pystyvät tekemään avaruustutkimusta, jopa ehkä jossain vaiheessa Marsinkin menemään. Niin tämä on jotenkin semmoista todella hävytöntä, häikäilemätöntä ja suorastaan pelottavaa, että tällaisia voimia voi olla olemassa tässä alkaa ajatella, että tuo Venäjän hirmuisuus, niin ihan samanlaistahan se alkaa olla, kun Venäjän diktatuuri ja diktaattorimaissa Kiinassa ja näin. Ei se varmaan ole tälle epädemokraattiselle puolulle mikään ongelma, jos jonakin päivänä tosiaan vaikka Kiina tekee yhteistyötä niin, että Kiina salelleekin mitä tehdään. Koska tämmöinen diktatuuri, tämmöinen ihmisten vaientaminen, sen, että ihminen ei saa olla eri mieltä. Se, sehän kuuluu diktatuuriin. Ja miten pelottavaa se on Venäjällä, Kiinassa ja kaikkialla diktatuurimaissa. Eli kyllä meidänkin pitäisi Suomessa nyt herätä niin kauan kuin meillä vielä on jotain tehtävissä, että tämmöinen vogue ja cancel ei pääse läpi ja että meillä säilyisi tämmöinen oikeus, oikea sananvapaus. Ilmaisu ja sananvapaus. Jos haluat olla pohtimassa minun kanssa näitäkin tärkeitä asioita, niin tilaa tämä kanava. Se ei maksa sinulle mitään. Ja jos tykkäsit, peukuta, minä peukutan teille ja mennään eteenpäin uusien mielenkiintoisten aiheiden äärellä.